yksi. Kolmas tilanteet. Ekalla jaksolla meni kamalle, mutta kokonaisuutena sitten kiteelle 15-18. Eli mennään näihin ottelun jälkeisiin kommentteihin ja otetaan ensimmäisenä tuolta Kiteen pallon pelijohtaja Mikko Huotari. Niin miten summaisit omalta osaltasi tämän ottelun? Ole hyvä. No, jos minun osuut, niin mä näytin merkkiä kohta ja sitten näytin aika paljon. Päästiin takatilanteeseen ja pelattiin aggressiivisesti, mutta ei onnistuttu, että tarkastelun paikka oli, kun meidän kotiutustaktiikka näin oikein. Kiitoksia. Ja sitten itse ykköspalkittu lukkari Joni Tervo ja myöskin 100-prosenttinen noissa tilanteissa, mitä mailaparteen tuli. Miten sä näit tämän ottelun? Ole hyvä. No kyllä molemmat joukkueet pelas minun mielestä hyvää ulkopeliä, että jotta katsotaan näitä puolustusjuksua ja etulyönnellä jos niilläkään. Siinäpä ne päällimmäiset. Oma oli tänään tuon verran parempi. Hyvä, kiitoksia. Sitten mennään kotijoukkueen pakeille, eli onnittelut voitosta. Ja Jukka Karttunen, tasainen kirjaottelu, joka väännettiin tosiaan sitten kotijoukkueelle. Miten omat kommentit ottelun jälkeen, ole hyvä. Tosi tyytyväinen tietysti siitä, että ulkopeli on tuolla tasolla, että saadaan nopeasti kavereista, kovista lyijistä, niin paloja kotipesään. Mutta, jos vastustajan kotiutustaktiikassa on tarkastelua, niin kyllä tuossa meidänkin sisäpelissä on semmoinen pienimuotoinen itse tutkiskelun paikka. Että paljon tulee semmoisia helppoja virheitä, mitkä sitten vie oikeastaan siitä tehoa, mutta kyllä täytyy sanoa, että tietysti Ville veiko 6-7 kärpästä, Hulkkisen 100%, Kleemola taisi tehdä loput pelin paloista, että varmaan Valtteri on ansainnut palkinnon tänään. Meidän tappia osalta niin äärimmäisen tärkeä 2 pistettä ja Kiteelle 0, niin se on tietysti kotona hieno homma. Noin, kiitoksia. Ja sitten tosiaan Kaman ykköspalkittu Ville V. Kolli. Kaman legenda Jari Viitasaloa haastateltiin tauolla ja kysyttiin, että miltä eka jakso näytti, niin sanoi, että sehän oli Ville V. Kolli show. Ja näin se sitten jatkukin ja kaikki Kaman lyödyt juoksut myöskin Ville V. Kollille, koska 4 tuli ja 1 tuli harhalla ja 3 lyötyä. Mites mietteet itse ottelun jälkeen? No, siinä ekalla jaksolla on päässyt hyvin sotkemaan ja sisäpelissä niin kumura tippui ihan hyvin, mutta tuohon olisi voinut itsekin, kun paljon hyökkäsivät, niin siihen olisi voinut miettiä jotakin itsekin. Onneksi Vade hoiti palot. No niin, kiitoksia. Ei mitään. Onko kysymyksiä lehdistöllä, medialla? Onko tuomareilla mitään? No niin, tuomari kiittää hyvästä pelistä joukkueita.